Tänään kävästään Paukanevalla. Minua kyllä hieman huimaa korkealla. Moro, moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan tosin Seinäjoella nyt Paukanevalla. Toi lähtöpistehän on pari kilometriä tuosta Seinäjoelta Vaasaan päin. Tuommoinen ison tien varressa oleva levähdysalue. Sitten on helppo lähteä tänne reitille ja kuten kuvasta näkyy, niin on täysin esteetön reitti tämä alkupätkä tästä. Leveitä on pitkokset Pohjanmaalla. Tämä esteetön reitti loppuu tähän Lintulavalle noin kilometrin jälkeen sitten. Ja tästä nyt on sitten jo hyvät näkymät tonne suon suuntaan. Lintuja on vaikka kuinka paljon, mutta mullahan nyt on se uusi optiikka sitten autossa. Huippuosaamista. Vähän niin kuin lenkillähän tänne tultiinkin. Ei kuvailemaan ihan niin paljon. Täällä on vähän remontti menossa. Uusitaan aika lailla näitä puitteita nyt täällä. Hyvä on kulkea. Ja tässä Lintulavan jälkeen niin vaihtuu sitten taas vähän erilaiset pitkospuut. Komposiittia. Elikkä tämmöistä pitkäikäistä, onkohan se nyt kierrätettyä muovia sitten. Mistä toi on tehty toi komposiittilauta. Faktat haltu. Joo. Se tosin, niin jatketaan nyt sitten tosta eteenpäin. Tuolta pitäisi sitten olla vähän muitakin rakennelmia. Päästiin tämmöiseen risteyskohtaan, että edessäpäin, että tuolla on lintutorni nyt sitten ja tuonne päin sitten olisi tuota laavu. Päädään katsoa se lintutorni nyt ensimmäisenä, vaikka tässä nyt vähän huimaakin korkealla, niin sitä huolimatta saadaan vähän parempi lenkki nyt sitten tähän päivän alkuun suoritettua. Elikkä tuohon suuntaan ja marssi päälle. 2,5 kilometriä matkaa. Märkää on. Meinaa pikkusen olla lämmintä nyt kyllä. Ollaan tässä risteyskohdassa täällä päässä nyt ja katsotaan toi reitti tosta läpi nopeasti. Tuolla on se parkkipaikka, mistä lähdettiin. Lintulava oli tossa. Tuossa oli se risteys, missä pysähdyttiin. Nyt ollaan täällä. Käydään katsoa toi lintutorni tuolla ja sitten kierretään vasta täältä laavun kautta takaisin. Sitten me jatketaan tuohon suuntaan. Kohti lintutorni. Märkää on vähän paikka. Siinä on lintutorni huiputettu nyt sitten. Huiputettu. On tän nyt varmaan kaikki 30 porrasta. Jos niinkään monta. Mutta kyllä täältä näkee. Näkee. Mukavat on maisemat katsella. Tosi keväinen fiilis, kun nuo linnut tuolla pitää meteliä. Ja täällä on varmaan se parikymmentä lämmintä melkein. Aurinko lämmittää jo hyvin. Nyt on käyty täällä, niin mennään tota samaa reittiä tosta. Tuosta mennään noita pitkoksia pitkin tota niin samaa reittiä sitten takaisinpäin, mutta kierretään siellä vielä se lenkki, niin käydään katsoa se laavu. Laavu sitten, että missä kunnossa se tällä kertaa on. Tämähän on Seinäjoella tosi suosittu paikka, että sitä porukkaa liikkuu ja se
on välinsä ollut se vähän siivutan se laapu tuolla. Mutta aika hyvin se nyt on pysynyt kuitenkin. Ainakin mitä me nyt tässä viime aikoina on käynyt, niin hyvänä, mutta tällaisia kaikkia lieveilmiöitä tulee, kun helppo kohde lähtee ja ollaan lähellä tietä ja muuta. Ja porukkaa on paljon, sitä on todella paljon. Mutta nyt katsotaan se laavu. Tää laavu on tosiaan vähän suojaisemmalla paikalla täällä. Mennään vähän tosta suosta niin kuin tuota tänne metsikköön. Aika lailla on vielä ojattain vettä. Niin täällä on sitten tuota, jos tänne kesällä tulee, niin täällä on hyttysiä. Voin kertoa. Niitä on niinku vaivaksi asti. Mut käveleskellään tästä vielä tää metsänlävyttä ja katsotaan minkälainen laavu on. Ja siinä olisi se Lehtisalon laavu nyt sitten. Ihan siistis kunnos, ei tässä ole mitään. Muutama katutaide tuosta löytyy, mutta se kuuluu asiaan. No muuten nuorisoa olisikaan. Rauhallista on tällä kertaa, mutta on nyt perjantai aamu ja kello on 10, niin sinänsä mikään ihmekään, ettei kukaan makkaranpaistolle lähtenyt. Tänne tosin pääsee tuosta Kiikuntieltäkin, että jos haluaa, niin 400 metriä kävellä, niin pääsee paistelemaan vähän makkaraa. Valitettavasti itselle ei makkaraa tullut mukaan, mutta on mulle nyt kuitenkin edes banaania siihen tarjota. Sitten jatketaan tästä jokirantaa päin. Katsotaan, tuossa näyttää, että mettäkoneen jälkiä on, että onkohan toi polku mennyt kuinka ravalle nyt sitten, mutta se nähdään pian. Talven aikana taas tehty töitä. Jotenkin hienoa mettää. Kevät on tullut ja rupeaa paikat vihertää aika hyvinkin. Jotenkin tää niinku on heräämässä eloon, niin hieno tunnelma tässä pätkäs mikä on. Onneksi ei ollut tätä pätkää nyt mettäkoneella sitten ainakaan pilattu. Nyt ehkä vähän väärin sanoa, että se nyt pilataan. Töitähän ne vain tekee ja periaatteessa on niin kuin omalla maallahan saa tehdä mitä. Ja kyllähän se omasta maasta nyt se tuottokin pitää saada. Mutta onneksi niitä myös suojellaan sillä lailla, että niitä on niitä vanhojakin metsiä sitten jää johonkin. Ettei nyt ihan kaikkia tehdä näitä puupelloiksi. No joo, se siitä. Ei mennä siihen politiikkaan sen enempää. Leveitä, hyvää polkua ja vähän niin kuin jo maastopyörääkin rupeaa tulemaan ikävä. Mä tosiaan lähdin Seinäjoelle tässä aikaa viettämään vähän ja hakemaan niitä polkupyöriä, että pyöräilysisältö alkaa tulemaan myös sitten kesän aikana tuolta Lapin suunnalta. En tiedä, käydäänkö kokeilemassa jopa bikeparkkia sitten. Tiedä mitenkä siinä sitten vaan käy. No, se nähdään sitten. Mutta nyt tullaan takaisin Pitkoksille ja tää on vähän niinku samaa reittiä. Näähän nyt ei ollut ihan kokonaan niitä komposiittia. Se oli se alkumatka vaan liekkö budjetti tullut vastaan, niin täällä on myöskin tätä vanhan mallista. Mä tykkään tästä ehkä enemmän, vaikkei nää nyt ikuisia olekaan, näitä joutuu sitten uusia enempi, mutta jotenkin mukavamman näköistä. Mennähän tosta suojelulitte siis, että heilahtaa. Ja siitä ollaankin takaisin tässä esteettömällä reitillä. Tämä on kyllä hieno reitti, vaikka onkin tässä aivan niinku kaupungin läheisyydessä, niin kyllä täällä kannattaa käydä. Varautuu vaan siihen, että porukkaa saattaa olla, jos ei tule perjantai-aamuna.
Kello sanoo, että 8,5 kilometriä on kävelty. Tästä nyt se vajaa kilometri tuohon on parkkipaikalla enää. Joten vajaa 10 tämmönen kevyt aamukävely tähän väliin. Ja tosiaan korkeuserojahan tällä reitillä ei käytännössä ole. Et Pohjanmaalla kun ollaan, niin tää on ihan täysin tasainen. Tää suo kun on kyseessä vielä, niin vielä entisestään tasoittaa. Vähän kokeilin kameraan uutta asetusta, niin pääsen ehkä itse helpommalla. Jännä nähdä. Mä lähden tästä laittaa polkupyörät ajokuntoon ja sähän voisit vaikka tilata kanava. Se on moro.